No niin, tervetuloa takaisin Pohteen järjestöfoorumiin. Aloitellaan tätä tauon jälkeistä osuutta ja seuraavaksi meillä olisi luvassa tulevaisuustyöskentelyä. Pohjustan tätä asiaa hieman ennen kuin siirrytään varsinaiseen työskentelyyn. Otetaanpa täältä diat esille. Eli miten tästä eteenpäin? Nyt kun ollaan siinä tilanteessa, että Pohteen tulevaisuuden sote-keskushanke ja sitä myötä koko PopSote-hankekokonaisuus päättyy, niin on aika katsoa vähän eteenpäin, että miten asiat jatkuvat sitten Pohteella. Ensin palautellaan vähän mieleen sitä, että minkälaisesta kokonaisuudesta me puhutaan, kun puhutaan Pohteen järjestö- ja seurakuntayhteistyöstä. Eli meillähän on kaiken kaikkiaan noin 7000 järjestöä tällä alueella ja sen lisäksi sellaisia vielä toimii täällä, jotka on rekisteröityneet johonkin muualle. Näistä noin 600 toimii sosiaali- ja terveysalalla ja suuri osa toimii vapaaehtoisvoimin. Meidän yhdistystoiminta on hyvin heterogeenista tällä laajalla alueella, eli 30 kunnan alueella on hyvin monenlaisia variaatioita siitä, että minkälaista toimintaa siellä kussakin kunnassa on. Tietyt asiat toistuu, mutta hyvin paljon on myöskin eroavaisuuksia. Sitten meillä on myös alueellisia ja valtakunnallisia järjestöjä, jotka tarjoavat toimintaa kunnasta riippumatta erilaisin viestintäkeinoin esimerkiksi. Meillä on myös 40 vapaaehtoista palokuntaa, jotka toimivat sopimuspalokuntina meidän Pohjois-Pohjanmaan 26 kunnassa. Ja sitten meillä on laaja kirjo seurakuntia, eli Suomen evankelilais-luterilaisen kirkon ja ortodoksisen kirkon lisäksi myös muita uskonnollisia yhdyskuntia ja niiden paikallisia yhteisöjä. Ja pelkästään täällä evankelis-luterilaisen kirkon puolella on yhteensä 33 seurakuntaa tällä alueella. Ja nyt se ydinkysymys on se, että tarviiko kaikkien näiden tehdä Pohteen kanssa yhteistyötä vai onko sitten tästä vain osa sellaisia toimijoita, joilla on jotain tekemistä Pohteen kanssa. No tässä näette järjestöystävällisen Pohteen tavoitteet, jotka on kirjattu sinne järjestöyhteistyösuunnitelman luonnokseen, jota ei ole siis vielä käsitelty missään virallisesti, mutta nämä tavoitteet pohjaavat järjestöystävällisen Pohjois-Pohjanmaan kampanjaan, joka pyöri tuossa muutamia vuosia sitten ja siellä rakennettiin näiden periaatteiden pohjalta myöskin sitä kuntajärjestöyhteistyötä, mihin Tapanisen Ilpo viittasi tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa. Eli avoin ja ymmärrettävä viestintä mahdollistaa sitä toimijoiden osallistumista. Ne nimetyt yhdyshenkilöt koordinoi sitä yhteistyötä. Meillä on nämä selkeästi rakennetut ja säännöllisesti kokoontuvat yhteistyörakenteet. Järjestöt ja seurakunnat nähdään meillä paitsi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kumppaneina, niin myöskin siellä palveluketjuissa sitten asioiden toteuttajana. Meillä on avustukset ja tilat järjestötoimintaa tukemassa ja me tehdään sitä toimintaa tutuksi meidän ammattilaisille ja näkyväksi meidän toimipaikoissa. Järjestöt ja seurakunnat on myös mukana tiedon tuotannossa ja palvelujen kehittämisessä. Ja näiden pohjalta sitä järjestöyhteistyösuunnitelmaa on sitten yhdessä järjestöjen ja kuntien kanssa tehty. No, otan seuraavaksi vielä pohjaksi muutamia nostoja Pohjois-Pohjanmaan järjestökyselystä, jonka järjestöt toteuttivat yhdessä tuossa kesän aikana ja siitähän me kuultiin laitemmin sitten tuloksia tuolla kansalaisjärjestöakatemiassa lokakuun alussa. Järjestökyselyn vastaajista suurin osa toimii vapaaehtoispohjalta. Ja tässä näette sitten oikealla vähän yhdistysmuodoittain vertailtuna, että minkä verran siellä on näitä vapaaehtoispohjalta toimivia ollut vastaajissa mukana, minkä verran ollut sitten ammatillisesti ohjattuja, mutta vapaaehtoistoimintaan pohjautuvia ja sitten ihan puhtaasti ammatillisia yhdistyksiä mukana. Eli hyvin suurin osa näistä vastaajajoukoista oli sellaisia, että vapaaehtoispohjalta siellä yhdistystoimintaa pyöritetään. Silloin se on todennäköisesti myöskin hyvin paikallista. No, tässä on sitten vähän kokemuksia yhdistysten ja Pohteen välisen yhteistyön toteutumisesta siellä omalla toiminta-alueella.
Eli vapaaehtoispohjalta toimivat yhdistykset oli valtaosan sitä mieltä, että yhdistykset ei tee yhteistyötä pohteen kanssa tai se yhteistyö on vähäistä ja satunnaista. Mutta sitten heti kun siirryttiin sinne enemmän ammatilliseen puoleen, niin sitten yhteistyötä olikin jo melko paljon. Se oli osittain joko koordinoitua ja suunnitelmallista tai sitten ei. Oli myös paljon vastaajia, erityisesti vapaaehtoispohjalta toimivissa, joilla ei ollut kokemusta tällaisesta yhteistyöstä. Ja tässäkin on tärkeä kysymys, että onko sille yhteistyölle kaikilla tarvetta. No sitten kysyttiin näistä järjestöyhteistyön rakenteista, eli onko yhdistykset tietoisia näistä pohteen järjestöyhteistyön rakenteista. Tänään ollaan puhuttu järjestöyhteistyöryhmästä ja ollaan puhuttu näistä järjestöverkostoista, ollaan puhuttu myöskin hyvinvoinnin teemaverkostoista. Eli nämähän on hyvin, hyvin tämmöisiä niin kuin laajoja koko hyvinvointialueen kokoisia rakenteita. Tuossa näettekin, että jos on kyse ammatillisesti toimivista yhdistyksistä, niin todennäköisempää on, että ollaan näistä rakenteista tietoisia, kun taas sitten vapaaehtoispuolella ei niinkään olla. No sitten kysyttiin myös sitä, että onko yhdistys mukana näissä maakunnallisissa järjestöverkostoissa, ja näissäkin näkyy se, että ammatillisesti toimivat yhdistykset on selkeästi enemmän mukana verkostoissa kuin vapaaehtoispohjalta toimivat yhdistykset. Ja tämähän se on ollut se tarkoituskin. Eli ajatus on ollut se, että vapaaehtoispohjalta toimivat paikalliset yhdistykset tavoitettaisiin siellä kunta- ja sote-keskustasolla näiden järjestöyhdyshenkilöiden toiminnan myötä. Eli tässäkin voidaan kysyä, että onko se tieto ja osallistuminen kaikille tarpeen. No sitten oli vielä yksi nosto järjestöavustuksista, eli onko yhdistyksen edustaja löytänyt tietoa näistä pohteen järjestöavustuksista, kriteereistä ja hakuajoista. Ja tässäkin nähdään, että ammatillisesti toimivat yhdistykset tai ammatillisesti ohjatut, mutta vapaaehtoistoiminnan pohjalta toimivat yhdistykset ovat tätä tietoa löytäneet paremmin ja sitten taas vapaaehtoispohjalta toimivat vähemmän. Tässä me ei nyt sitten tiedetä sitä, että kuka on etsinyt ja tarvinnut sitä tietoa. Eli oletus ehkä tässä on, että kaikki olisivat tarvinneet, jolloin tulos voi olla sitten vähän erilainen, jos olisi kysytty, että oletko tarvinnut ja sitten etsinyt. Tällaisella pohjustuksella ajattelin, että heitetään meidät nyt itse kukanenkin seuraavaan päivämäärään, eli 1. kesäkuuta 2025. Ja se päivämäärä on se, jolloin hyvinvointialueen ensimmäinen aluevaltuustokausi on päättynyt ja uusi alkaa. Mulla on tuolla Padlet-alustalla teille tällaiset kysymykset, johon pääsette kohta jokainen ihan itseksenne vastaamaan ja miettimään sitä, että mikä tässä välissä 1.11.2023 ja 1.6.2025 sinua on erityisesti ilahduttaa tässä pohteen järjestö- ja seurakuntayhteistyössä, että mitä tässä välissä on niin kuin sellaista tapahtunut. Ja mitä se on se kehittäminen, mikä erityisesti tuntuu ilahduttavan tuolla kesäkuussa 2025? Mitä sellaista olet itse tehnyt tässä 1.5 vuoden aikana tämän pohteen järjestö- ja seurakuntayhteistyön kehittämisen hyväksi, josta olet erityisen ylpeä? Ja mistä olit huolissasi täällä järjestöfoorumissa 1. marraskuuta tämän pohteen järjestö- ja seurakuntayhteistyön suhteen? Mikä sai sitten huolesi väistymään tai vähenemään tämän 1.5 vuoden aikana. Eli yritämme tässä yhteisesti rakentaa sellaista tulevaisuuskuvaa, joka antaisi meille sitten konkreettisia välineitä siihen, että tässä pystyttäisiin aikatauluttamaan seuraavat 1.5 vuotta niin, että me oltaisiin siellä tavoitetilassa sitten 1. kesäkuuta 2025. Ja kun pääset näihin kysymyksiin vastaamaan ja olet mielestäsi riittävästi panoksesi antanut, niin sen lisäksi sieltä Padletista löytyy sitten myöskin ihan palautekysely. Eli voit antaa palautetta tästä tilaisuudesta, mutta sitten myöskin tästä tulevaisuuden sote-keskushankkeen järjestö- ja seurakuntayhteistyön kehittämisestä. Eli siellä on semmoinenkin kysely sitten olemassansa.
Tulisiko tästä työskentelystä kysyttävää ennen kuin sitten jaan tuon Padlet-linkin ja päästän teidät sitten kirjoittamaan niitä omia vastauksianne sinne Padlettiin. Haluatteko tarkentaa vielä jotakin tässä ohjeistuksessa? Samalla kun mietitte, niin minä käyn hakemassa sen Padlet-linkin tuolta selaimesta ja tuon sen meille tuonne keskustelukenttään. Nyt se Padlet-linkki löytyy tuolta keskustelukentästä. Näyttää siltä, että ei tule tästä kysyttävää, joten silloin me tehdään ohjelman mukaisesti sillä tavalla, että saatte nyt työskennellä ja me palataan tähän yhteiseen areenaan, eli pitäkää Teams-yhteys auki, mutta voitte tuolta selaimen kautta käydä kirjoittelemassa noita vastauksia ja jatkamme sitten tässä yhteisessä Teamsissa kello 14.35, jolloin meille tulee sitten asiantuntija ylihoitaja Sami Snek alustamaan aiheesta järjestöyhteistyö asiakas- ja potilasturvallisuuden edistämisessä. Mutta nyt oikein hyvää työskentelyaikaa ja rauhaa teille kaikille ja palataan sitten tuona ajankohtana tähän yhteiseen tilaan. Kiitoksia. Lämmin kiitos teille kaikille tästä tulevaisuustyöskentelystä. Kävin sitä Padlettia vilkuilemassa ja siellä nousi tosi tärkeitä asioita esiin ja saamme sieltä konkreettisia askelmerkkejä sitten tähän tulevan vuoden ja varmasti seuraavankin vuoden työskentelyyn. Siirrymme järjestöfoorumissa sitten meidän viimeiseen osioon, eli seuraavaksi pääsemme kuulemaan järjestöyhteistyöstä asiakas- ja potilasturvallisuuden edistämisessä. Auri Haataja on valitettavasti estynyt tulemaan paikalle, joten asiantuntija ylihoitaja Sami Snek hoitaa tämän osion sitten ihan itsekseen. Ole hyvä Sami, areena on sinun. Joo, kiitos paljon. Harmittavasti tosiaan Auri ei tänne nyt tällä kertaa päässyt, eli se osio jäi nyt tästä väliin, mutta ei anneta sen nyt liikaa häiritä. Klassiset esityksen ensimmäiset kysymykset, eli näkyykö ja kuuluuko? Kyllä näkyy ja hyvin kuuluu. No niin, mennään tästä eteenpäin. Eli aiheena oli järjestöyhteistyö asiakas- ja potilasturvallisuuden edistämisessä. Mutta väistämättä joudun tai pitää tuo kansallinen näkökulma ja strateginen näkökulma tässä ainakin alkuun ottaa ja katsotaan, jääkö tuonne keskustelulle aikaa ja energiaa näin iltapäivän ratoksi tähän liittyen. Olen tosiaan asiantuntija, ylihoitaja, sairaanhoitaja taustainen täällä Pohteella hoitotyön tehtävän alassa ja mun vastuulla on tosiaan hoitotyön laatu, vaikuttavuus ja asiakas- ja potilasturvallisuus, mutta olen työskennellyt aikaisemmin lääkitysturvallisuuden parissa ja siinä myös kansallista verkostoa on tullut tutuksi ja nyt sitten viime vuosina myös ihan laajemminkin asiakas- ja potilasturvallisuuden parissa, niin varmaan se on se syy, miksi tähänkin pyydettiin, että ilo tulla kertomaan tästä asiasta. Tämä on yhteistyössä tehty tuon kansallisen asiakas- ja potilasturvallisuuskeskuksen kanssa. Olen aiemmin toiminut, tai siis näitä tehtäviä ei enää ole, mutta silloin sairaanhoitopiirin aikana tai yliopistosairaalan aikana, niin OSERVA-alueen potilasturvallisuuslähettiläänä ja silloin tehtiin tiivistä yhteistyötä koko ERVA-alueen kanssa. Mut joka tapauksessa kansallisesti tämä on nyt koordinoitu tuolta tämä asiakas- ja potilasturvallisuuskokonaisuus tuon keskuksen kautta, joka toimii Vaasassa ja on kyllä niinku paikkaansa suuremman roolin saanut tässä asiassa ja asiakokonaisuudessa, mutta täysin ansaitusti, että siellä on tehty uraauurtavaa työtä tämän asian tiimoilta jo vuosikausia. Ja mä nyt en klikkaile näitä linkkejä auki tässä, mutta sieltä saa paljon hyvää tietoa ja materiaalia
Ja, mutta mainitsen kuitenkin, että vaikkapa järjestö- ja asiantuntijaryhmä on siellä, joka nimenomaan tämmöistä järjestöyhteistyötä pohtii asiakas- ja potilasturvallisuusnäkökulmasta. Ja sitten lisäsi äsken tuon kehittämis- ja tutkimuslinjakin tänne, kun taisi olla yksi kysymys tämmöisten niin kuin lasten ja nuorten yhteistyöhön järjestötoiminnassa, niin muun muassa semmoinen kehittämislinja on myös siellä käynnistymässä, että se lapsihan ei ole pieni aikuinen ja se näin niin kuin turvallisuuden näkökulmastakin on tärkeää. En nyt vielä varsinaisesti luentoa, että mitä on asiakas- ja potilasturvallisuus, mutta määritelmää vähän laitoin kuitenkin tähän ylös. Se työhän pitää olla laadukasta, asiakaskeskeistä ja turvallista ja asianmukaisesti toteutettua ja oikea-aikaista ja pitää perustua näyttöön. Ja meillä pitää olla toiminnot ja tämmöiset, meidän pitää niin kuin varautua organisaationa ja toimintojen järjestäjänä ja palvelujen tuottajina, että vältetään kaikki mahdolliset vältettävissä olevat vaarat. Ja yhteistyössä monenkin toimijan kanssa nämä pitää tehdä. Tosiaan kun mainitsin tuossa, että en voi olla ottamatta tätä kansallista näkökulmaa, niin tuossa 22 vuoden keväällä julkaistiin järjestyksessään kolmas asiakas- ja potilasturvallisuusstrategia kansallisesti. Ja vaikka ne aikaisemmatkin oli hyviä ja siellä niiden tiimoilta hyvää työtä tehtiin, niin kyllä vaikka pikkusen jäävi onkin tähän nyt sanomaan, kun on osallistunut tähän työhön aktiivisesti tätä jo valmistellessa, niin silti uskallan sanoa, että tämä on kyllä niin kuin ottanut nyt vielä aimo askeleen eteenpäin tämä strategian toimeenpano kansallisestikin. Tähän nyt, tämä nyt niin kuin puhututtaa ja keskusteluttaa ja asioita vie eteenpäin nojautuen tähän opukseen. Siinä mielessä tosi, tosi hyvältä vaikuttaa vielä, kun ymmärtää, että kuin isot mullistukset muuten on kansallisesti mennyt ja minkälaisissa kurimuksissakin painitaan, niin silti tälle osataan ja annetaan se oma arvo. Ja tämä strategia on siinä mielessä tähän järjestöyhteistyöhön myös hyvin niin kuin osuva opus, sillä siellä on ihan selkeästi annettu tavoitteita ja jopa mittareita tähän yhteistyöhön asiakkaiden ja potilaiden kanssa ja myös niin kuin sidosryhmien kanssa työn toteuttamiseen. Et siinä mielessä tämä ei ole mitään omassa piirissä pyörimistä, että aidosti jopa velvoitetaan meidät hyvinvointialueet tekemään sitä yhteistyötä. Mäkin tuota Padlettia tuossa seurasin ja kyllähän se yhteistyö ja yhteistyön koordinointi nähtiin siellä tärkeäksi. Toki haasteena ne talousjututkin, mutta että meitä myös velvoitetaan tähän arvioimaan myös sitten sitä työtä. No, tämä strategiatyö ei ole siis mikään suomalainen keksintö sinänsä, eikä ole haluttu sitä pitää mitenkään tämmöisenä kuppikuntana täällä pienessä Suomessa, vaan se perustuu hyvin pitkälle ne tavoitteet tämmöiseen kansainväliseen WHO Global Patient Safety Action Planiin, joka on ihan kansainvälinen juttu ja siellä on tämmöinen puumaisesti niin kuin osoitettu niitä tärkeimpiä tehtäviä sinne palvelujen tuottajille. Ja tuolla nyt noin punaiset nuolet kohdistuu tuohon, että miten sit pitää sitouttaa käyttäjät ja läheiset ja aasinsiltana tai niin kuin yhteyden näen sinne järjestötoimintaan varsinkin tuota kautta. Myös muistakin noista jos nyt noin voisi sanoa oksiksi tai lehdiksi tuossa puussani. Taisin mainita jo tuossa, että myös mitataan sitä, että onnistuttiinko tässä meidän työssä, niin siellä on nyt sanotettu ja määritelty aika selkeitäkin mittareita tähän
tähän asiakas- ja potilasturvallisuuteen, ja siellä on vielä erityisesti tämmöiset kärkimittarit mainittu, ja nämä kärkimittaritkin on ihan linjassaan. Ne ei ole ihan suoria suomennoksia tuosta WHO-opuksesta, koska kuitenkin toimintaympäristöt on vähän erilaiset ja järjestelmät on vähän erilaiset, mutta kuitenkin ne mittarit on silleen vertailtavissa, että voidaan verrata meidän toimintaa jatkossa sitten ihan kansainvälisestikin. Ei nyt ole tarkoitus tässä käydä näitä yksittäisiä kärkimittareita läpi, mutta ideana se, siis kun näitä on 10 kärkimittaria, niin täällä on ne suomennettu, mutta sitten täällä on suluissa vielä viite siihen, että mitkä on nämä meidän kansallisen strategian tavoitteiden niin kuin osiot. Eli viitataan siihen, että mikä kansallisissa tavoitteissa osuu tämän mittarin piiriin. Täällä nyt ehkä just tähän agendaan liittyen, niin voisi olla tämä, että asiakas- ja potilasedustajien ja palveluntuottajien ja palveluyksiköiden johtajien välille on luotu yhteistyömalleja. Että tämä on esimerkiksi yksi kärkimittari, mikä ihan selkeästi tätä järjestöyhteistyötäkin mittaa. Tämä mun mielestä kuvaa hyvin tämän meidän kansallisen strategian tavoitteita, kärkiä ja tavoitteita. Ja sitten tämä jonkun verran keskustelutti, kun sanotettiin, että Suomi on asiakas- ja potilasturvallisuuden mallimaa vuonna 2026. Ja vältämme tietenkin kaiken vältettävissä olevan. Niin tämä mallimaa ei tarkoita, että me tullaan olemaan maailman paras vuonna 2026. Me tullaan tietyissä asioissa aika paljonkin takamatkalta. Tulee ehkä suomalaisille yllätyksenä tai sitten ei, mutta ideana on se, että ei meidän tarvitse olla kaikissa paras, mutta me ollaan se aktiivinen toimija ja me viedään asioita eteenpäin. Ollaan se innokas, innovatiivinen toimija ja siinä mielessä mallimaa. Ja sen kyllä allekirjataan, että siihen pystytään ja siltä myös näyttää, että kehataan näin vuonna 2026. Mutta nämä kärjet on, tai mä omin sanoin nämä jäsennän, mutta tämä ykköskärki on nimenomaan ehkä se, joka nyt eniten siihen järjestötoimintaan ja potilaiden ja asiakkaiden omaisten osallisuuteen liittyy, niin yhdessä asiakkaiden ja potilaiden kanssa. Osallisuus ihan omana tavoitteena. Ja sitten tämä samaa tahtia oikeastaan tässä on taustalla just se, että kun tuli tämä sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio, niin aidosti viedä niitä molempia yhtä matkaa eteenpäin. Ja sitten tosiaan asiakkaiden, potilaisten, läheisten kokemukset ohjaa sitä meidän kehitystyötä. Kakkonen on sitten työntekijöiden ja ammattilaisten osaamista, hyvinvointia ja johtamista, siihen liittyvää kokonaisuutta. Kolmonen on turvallisuus ensin kaikissa organisaatioissa. Keskustelujen taustalla oli nimenomaan se, kun tunnistettiin ja tietenkin tiedettiin, että isot muutokset ja mullistukset on tulossa, että miten se taklataan, että tämä strategia kestää tämän sote-muutoksen. Mutta sieltä sitten jäsennellymmin tavoitteet niin, että meillä on se avoin saatavilla oleva tieto. Me tunnistettiin, että digi- ja etäpalvelut lisääntyy, niiden turvallisuus pitää varmistaa ja sitten turvallisuuskulttuuri on oltava hyvä kaikessa toiminnassa. No sitten tietenkin huomattiin jo alusta asti tai tiedettiin, että hyvää työtä on tehty jo aikaisemmin, että kaikkea ei tarvitse niin tyhjästä aloittaa, eli parannamme jo olemassa olevaa ja sieltä on nostettu esiin vaikkapa lääkehoidon turvallisuus, laite- ja tietojärjestelmien turvallisuus ja sitten infektiotorjuntojen käytännöt. Ja sitten vielä läpileikkaavasti oikeastaan vähän niin kuin viides kärki on se, että luodaan kansallisesti yhtenäiset edellytykset tämmöiselle hyvälle asiakas- ja potilasturvallisuustyölle ja yhteistyölle. Joo, nämä sitten strategian omat mittarit ei taas tarvitse ja nähdä lukea, se ei ole se pointti. Jokainen alatavoite on määritelty sinne kansallinen taso, että mitä mitataan tai mitkä on ne tehtävät ja sitten miten sitä mitataan. Sitten on palvelujärjestäjän, palveluntuottajan taso, sitten se on palveluyksikön taso ja sitten on sidosryhmätaso. Eli jokaiselle tavoitteelle ne on sanotettu ja määritelty. Ei mennä nyt seikkaperäisemmin näihin.
Mutta sitten vielä tuon strategian toimeenpanosuunnitelman jälkeen on vielä sitten julkaistu vielä seikkaperäisempi toimenpideohjelma, joka jäsentää vielä tarkemmin sitä, että mitä on ne tavoitteet, mitä mitataan, miten ne on aikataulutettu ja niin poispäin. En nyt sen tarkemmin avaa teille, koska nyt ei en pelkästään strategiasta ollut tarkoitus luennoida. Mutta just se, että mikä asiakas- ja potilasturvallisuudessa on niitä keskeisiä asioita, varmaan itsestäänselvyyksiäkin, mutta kuitenkin, että eihän tällä järjestelmällä ole mitään itseisarvoa, että kyllä asiakkaat ja potilaat on se ydin. Ja sitten laadukas hoito ja palvelu on päämäärä. Ja kyllä tässä on tunnistettu ja jonkun verran tuolla Padletissäkin, mitä lueskelin, niin vieläkin ehkä sitä siellä nostetaan esille, että ehkä jopa alihyödynnetty voimavara tässä nyt voisi olla tietenkin järjestöt, tai pitäisi oikeastaan nyt olla myös järjestötkin. No enpä tästä enempää, kun aika juoksee. Mutta nyt sitten, että mitä tämä tarkoittaa näissä uusissa toimintaympäristöissä ja nimenomaan vaikkapa pohteilla, niin väittäisin, että tähän asiakas- ja potilasturvallisuuteen ja siihen kokonaisuuteen yksi isoimmin vaikuttavista asioista on nyt tämän valvonnan ja omavalvonnan tuleminen niin kuin läpikattavasti koko toimintaan. Että ehkä tuolla sosiaalihuollon puolella ja varsinkin ostopalvelujen puolella sitä valvontaa on aikaisemminkin ollut, mutta nyt ensimmäistä ensi vuoden alusta se laki tulee tänne terveydenhuollon puolellekin. Niinpä pohteella on ihan oma organisaatio tätä valvontaa varten. Me ollaan jo julkaistu oma valvontaohjelma, joka tätä jäsentää. Parhaillaan ollaan tekemässä näitä omavalvontasuunnitelmia, jotka on vielä seikkaperäisempiä kuin tämä omavalvontaohjelma, niin siihen, että miten sinne käytäntöön saadaan tämä jalkautumaan ja miten sitä seurataan. Meillä on riskienhallintakokonaisuus olemassa, missä kartoitetaan jo etukäteen riskejä ja pyritään niihin varautumaan, mutta edelleenkin on sitten vielä viranomaisvalvontaa olemassa, mutta että tämä omavalvonnalle on pantu iso rooli nyt tässä asiakas- ja potilasturvallisuuskokonaisuudessakin. Joo, sitten miten asiakkaat ja potilaat voi itse vaikuttaa ja myös järjestötkin ilman muuta ihan omana toimijanakin, niin otin tähän nämä palautekanavat. Eli meillä on vähän erilaisia palautekanavia, tietenkin kantelut ja semmoiset on, mitä mä en nyt tähän ottanut, ne ei ole mun osaamisaluetta, mutta haluaisin jäsennellä nämä ehkä kolme isoa kokonaisuutta. Eli tämmöinen tavallisen palautteen antamisen kanava on parhaillaan työn alla. Eli se viimeistään ensi vuoden alusta pitäisi olla kaikille saatavilla, eli tämmöinen sähköinen palautekanava. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että siellä on tämmöiset kehittäjäasiakkaat testannut jo tällä hetkellä sen toimivuutta ja käytettävyyttä, että siinä mielessä just se osallistaminen on tässä ollut hyvä juttu. Sinne voi antaa siitä toiminnasta palautetta ja kun nimellä sen antaa, niin siihen myös vastataan. Sitten toinen, joka on vähän eri kuitenkin kuin tavallinen palaute, niin on tämmöinen potilaiden tekemät vaaratapahtuma-ilmoitukset. Eli jos oli tämmöinen läheltä piti tapahtuma tai niin, että jotain tapahtui, niin voi tehdä tämmöisen vaaratapahtuman ilmoituksen. Se meillä pohteilla ainakin toistaiseksi on tämmöinen HiPro-järjestelmä, jota kautta näitä ilmoituksia tehdään. Ja hain nyt just tällä viikolla tuoreet tiedot näistä ilmoituksista. Tietoisesti en nyt niitä N-lukuja tässä näytä, koska se voi antaa ehkä väärän kuvan, mutta mikä mua ainakin mun mielestä näytti hyvälle, niin asiakkaiden ja potilaiden tekemät ilmoitukset on tämmöisiä läheltä piti ilmoituksia, mikä on paras tapa oppia, eli ikään kuin ennakoiden oppia näistä.
jakaumat on vähän erilaiset niiden sisällön mukaan kuin mitä me ammattilaiset tehdään meidän toiminnasta, mutta tätä on hyvä seurata ja pohtia, että miten voidaan niihin reagoida. Mutta sitten kun oli se normipalautekanava ja sitten on tämä vaaratapahtumien ilmoitus, niin sitten on vielä tämmöinen orkidea ideointi ja kehittämisideoiden esittämisen kanava. Tämä on toiminut jo useamman vuoden tämäkin kanava. Ja taas ei teidän tarvitse nähdä tätä tekstiä tarkasti, mutta sinne voi kuka vaan kansalainen asukas, kun tulee se kuningasidea, että miten tätä toimintaa voisi viedä eteenpäin ja kehittää, niin sitä kautta on tämmöinen kanava olemassa. Ja siellä on protokolla tai prosessi, miten ne käsitellään. Joo. No ei me tätä työtä tehdä ihan niin kuin mututuntumalla, eli tämmöistä potilaan osallisuudesta on tutkimusta ja täällä on muun muassa meille pohteilaisillekin tuttuja henkilöitä ihan väitöskirjankin tiimoilta tehnyt tästä osallisuudesta tutkimusta tähän potilasturvallisuuteen. No nyt on eletty pohdetta. Hetkinen, 11 kuukausi käynnistyi ja vielä ollaan osassa organisoitumisessa ja niin kuin käynnistämisessä niin vielä siinä alkuvaiheessa, mutta asiakas- ja potilasturvallisuus, se on siis tämä lyhenne APT. Niin meillä on tämmöinen APT-yhteistyöryhmä toiminut jo keväästä asti, joka on tämmöinen ylätason, johtotason yhteistyöryhmä pohtimaan asiakas- ja potilasturvallisuuskokonaisuuksia. Ja nyt parhaillaan on käynnistymässä sitten tämmöiset, voisiko sanoa, alueelliset alatyöryhmät sitten tarkemmin toimeenpanemaan näitä asiakas- ja potilasturvallisuusasioita. Ja sitten lääkehoitotyöryhmä on juuri nyt kans parhaillaan käynnistämässä työtä. Ja sitten erinäisiä asiakas- ja potilasturvallisuusyhdyshenkilöitä on. Mutta teille pohdittavaksi, tämä on viimeinen slaidi, kyllä mä näköjään tämän ajan saa hyvin käytettyä ilman auriakin, niin ei tarvi nyt välttämättä vastata tähän, mutta harmitti tuossa, kun en hoksannut, että tuo padletti oli tuolla käytössä, että tämä olisi voinut olla yksi niistä kysymyksistä, mutta myöhästänyt, mutta voi panna vaikka sähköpostillakin palautetta, mutta että minkälaisia toimintamalleja, minkälaisia verkostoja tai muita menetelmiä voitaisiin kehittää nyt tänne pohteelle, jotta järjestöt ja asiakkaat ja potilaat, asukkaat pääsisivät ole osallisena tähän asiakas- ja potilasturvallisuustyön kehittämiseen. Tässä meikäläisen setti, kiitos. Lämmin kiitos, Sami. Tosi tärkeitä asioita tuli sinne ja varmasti saat siihen liittyen yhteydenottoja. Ja aikataulusyistä tehdään nyt niin, että jos on Samille kysymyksiä tai kommentteja, niin kirjailkaa niitä tuonne chattikenttään, jotta saadaan nyt sitten tämä osion viimeinenkin osuus otettua mukaan. Eli laitatko, Sami, vielä sen jaon pois päältä? Nyt näkyy vielä se sinun jako siellä. Eli nyt tätä tilaisuutta tulee vetämään yhteen pohteen hyvinvoinnin edistämisen yhteistyöryhmän järjestöjäsen Anna Katajala. Olepas, Anna, hyvä. No niin, kiitokset. Eli tosiaan Katajala Anna ja toimin tuolla Pohjois-Pohjanmaan sosiaali- ja terveysturvayhdistyksessä toiminnanjohtajana, mutta tässä tilaisuudessa nyt tuon pohteen hyvinvoinnin edistämisen yhteistyöryhmä HYRYn järjestö. Jäsenen niin kuin sen tiimoilta. Tähän on koonnut muutamia nostoja tämän päivän puheenvuoroista ja tuosta Padlet-työskentelystä. Ensinnäkin kiitos tietysti järjestäjille ja meillä on ollut monipuolinen järjestöfoorumi myös tänään. Ensinnäkin ehkä ihan tuonne alkuun. Eli erityisen iloinen tietysti siitä, että niin kuin Eeva-Leena tuossa alkupuheenvuorossaan toi esiin, että me järjestöt ollaan Pohjois-Pohjanmaalla näiden meidän maakunnallisten järjestöverkostojen kautta pystyneet tarjoamaan tämmöisen mahdollisuuden pohteelle tähän, että
että meitä on pystytty hyödyntämään tähän yhteiskehittämiseen ja ollaan voitu siinä olla isolla järjestöjoukolla mukana. Myös tuolla Padletissä järjestöverkostoja nostettiin esiin ja annettiin kiitosta myös itselle siitä, että me järjestöt ollaan aktiivisesti näihin järjestöverkostojen toimintaan osallistuttu. Myös nämä teemaverkostot, joista on ollut tänään puhetta, niin on ollut tietysti myös on tämmöinen tärkeä yhteiskehittämisen tapa, ja siellähän tietysti myös osallistujia on sitten ollut hyvinvointialueilta ja kunnista, eli nimenomaan tämä yhdyspinta ja yhteinen työskentely tulee myös näihin teemoihin liittyen hyvin siellä esiin. Monissa puheenvuoroissa ja myös tuolla Padletissä on korostettu sitä, että rakenteita tarvitaan, mutta niin kuin Eeva-Leena sanoi, että siihen aitoon kumppanuuteen tarvitaan halua tehdä yhteistyötä, mutta myös sitä järjestöjen toiminnan tuntemista. Tänään meillä on ollut hyvä esimerkki siitä noiden järjestöesittelyiden muodosta tai niin kuin tapaa tuoda sitä järjestöjen toimintaa myös ammattilaisille tutuksi. Niistä on saatu hyvää palautetta, ja niin kuin kuultiin, niin niistä saadaan jatkoa myös sitten ensi vuoden puolella. Sen lisäksi myös tietysti tämä viestinnällinen osuus ja se, että miten me saadaan se järjestöjen toiminta näkyväksi eri paikoissa, niin tietysti lähellä.fi on yksi hyvä työkalu siihen. Tuolla Padletissäkin ehkä semmoisena tulevaisuusvisiona oli kirjoitettu hyvin, että se lähellä.fi on löytänyt paikkansa ja järjestöt käyttää sitä aktiivisesti, mutta myös ammattilaiset ohjaa asiakkaita sen kautta järjestöjen toiminnan pariin. Se on tietysti meidän yhteinen tärkeä tavoite. Sen lisäksi tietysti nostan tuossa myös kunnat esiin, eli se on tärkeää, että me saadaan myös kuntien viestintäkanavien ja nettisivuiden rakennettua noita rajapintoja, jotta sitten myös paikallisyhdistykset nousevat sitten ja saavat toimintaansa esiin myös tuolla paikallisesti kuntien nettisivuilla. Sitten voisi ehkä nostaa tuosta Osuva-ohjelmasta ja hyvinvointisuunnitelmasta sen esiin, että niin kuin kuultiin, niin se on ollut hienoa, että järjestöjen on ollut mahdollista osallistua monin eri tavoin tuohon valmisteluun. Erityisen ilahduttavaa on tietysti se, että näissä molemmissa on hyödynnetty kokemustoimijoiden asiantuntemusta, on osallistettu heitä, mutta myös kehittäjäasiakkaita sitten tähän työskentelyyn. Ja sitä tietysti edesauttaa se, että meillä täällä Pohjois-Pohjanmaallakin on tuo kokemustoiminnan malli käytössä. Se, mikä nousi ehkä tuolta Padletista ja jäin myös itse sitä tänään pohtimaan ja ollaan myös tuolla kuntien järjestöyhdyshenkilöiden kanssa mietitty, että nimenomaan tämä yhteistyö järjestöjen, hyvinvointialueen ja kuntien kesken, eli edelleen varmasti sitä keskustelua ja yhteistä työskentelyä ja toimintatapoja siihen liittyen tarvitaan. Siihen oli joku ehdotuskin sieltä, mutta tietyllä tavalla ehkä miettii noita myös säännöllisiä tämän tyyppisiä rakenteita, mitä siihen yhteistyön pohjalle voi olla, että esimerkiksi nämä HYTE-neuvottelut alueilla, eli onko tulevaisuudessa ehkä mahdollista keskustella siitä mahdollisuudesta, että myös järjestöt noissa alueellisissa HYTE-neuvotteluissa olisi mukana, jolloin myös saataisiin paremmin osallistettua ehkä niitä paikallisia toimijoita, mutta myös niitä alueiden eroja ja niin kuin sieltä nousevia asioita saataisiin sitten myös yhteisesti kolmikantana keskusteltua. Se ehkä pohdittavaksi tulevaisuuteen. Ehkä viimeisimpänä ja tietysti yksi tärkeimpinä, joka nousi näissä puheenvuoroissa, mutta myös sitten tuolta Padletista, eli nämä järjestöyhteistyöhön liittyvät resurssit. Ja ylipäätään siis tietysti myös nämä järjestöjen toimintaedellytyksiin liittyvät asiat. On selvää, että jotta nämä järjestöyhteistyön suunnitelmat ja siihen liittyvät kirjaukset toteutuu käytännössä, niin me edelleen tarvitaan sitä resurssia niin pohteelle, mutta myös kuntiin. Eli siinä tietysti keskeisessä osassa roolissa on
järjestöyhteistyön koordinaattoripohteilla, mutta myös kuntien järjestöyhdyshenkilöt ja sote-keskusten järjestöyhdyshenkilöt, että heillä olisi myös työaikaa tähän järjestöyhteistyön kehittämiseen käytössä. Ja nyt mä olin yliajalla vielä viimeinen, eli nuo järjestöavustukset, mikä on tietysti tällä hetkellä tosi tärkeä asia meidän järjestöjen näkökulmasta, niin kuin tiedetään, niin STEA-avustuksia saavat järjestöille on isoja leikkausuhkaa näköpiirissä tämänhetkisen hallitusohjelmaan liittyen. On tosi tärkeää, että vaikka hyvinvointialue ja kunnat on tällä hetkellä haastavassa taloudellisessa tilanteessa, että järjestöavustuksiin ei lähdettäisi leikkaamaan, koska jos niin tapahtuu, niin on selvää, että paljon järjestöjen toimintaa tai tulee vähenemään tai sitten jopa pahimmassa tapauksessa lakkaamaan. Mutta ehkä viimeisiksi sanoiksi, että tarvitsemme toinen toisiamme ja yhdessä olemme enemmän, ja tämä päivä on myös ollut hyvä osoitus siitä. Kiitos kaikille osallistujille ja myös järjestäjille ja puheenvuoronpitäjille. Hyvää marraskuun jatkoa. Kiitos Anna ja kiitoksia myös Pohteen puolesta kaikille. Ja tämä tilaisuushan todellakin tallennettiin ja pari viikon sisällä on tarkoitus saada tämä sitten myös tekstitettyä ja YouTuben kautta jakoon. Tavataan taas näissä merkeissä toivon mukaan. Hei hei!